polttonestekulutukseen vaikuttava tekijä on ohjauspyörän ja istuimen välissä, eli ajaja. Polttonestekulutus on suurimmillaan kaupunkiliikenteessä, mutta juuri siellä voitte säästää polttonestettä yli 25%. Kulutuksen pienentäminen on nimenomaan tämän filmin teemana. Tarkemmin sanoen, haluamme antaa teille ohjeita sekä neuvoja siitä, kuinka voitte säästää pienellä vaivalla paljon polttonestettä, kuitenkaan menettämättä yhtään autoilun nautinnosta. Kuinka sitten voidaan ajaa säästäväisesti? Kuinka voidaan välttää nämä virheet, jotka on tässä filmissä ehkä korostetusti tuotu esille? Mitä mieltä on meidän kuluttajaneuvojamme? Rakas ystävä, miksi et tekisi niin kuin me neuvomme? Ajat rauhallisesti juoheasti ja säilytät mielenmalttisi kaikissa tilanteissa. Ja lopputulos, et viskaa rahaasi kadulle. Vähemmän on enemmän. Näin aloitetaan säästäväinen ajaminen. Ei turhaa moottorin tyhjäkäyttämistä. Ainoastaan 1 minuutti moottorin lämmityskäyttöä rikastin päällä kuluttaa yhtä paljon bensiiniä kuin 3 ajokilometriä. Ainoana autona on varustettu kaistimella, jonka avulla saavutat nopeasti moottorille normaalin käyntilämpötilan. Ja aina liikkeelle lähdettyä jo 100 ajometrin jälkeen työnnä rikastin pois päältä. Tietysti ajo-olosuhteet vaihtuvat, on maaseututeitä tai lyhyttä ajoa kaupungissa. Mutta kaikille tälle on yhteistä, mitä enemmän kiihdytät, suoritat urheilullisia vaihtamisia sekä voimakkaita jarrutuksia. Kaikki tämä aiheuttaa epänormaalin suurta polttonestekulutusta, eli ajotapasi ratkaisee. Muista aina, että mies mitataan muulla tavoin kuin rajusta ajotyylistä. Ei ole miehen mitta repivä auton käsittely maantiellä tai kaupunkiliikenteessä. Lopputuloksena on vain, ja korostan vielä vain, turhamaisuudesta johtuva ylimääräinen polttonestekulutus. Mitä näkisemmäksi maasto muuttuu, sitä enemmän voit säästää polttonestekuluissa valitsemalla aina oikean ajovaihteen. Wartburg on ainoa auto, jossa on vapaakytkin. Tämä, jos mikään, auttaa polttonesteen kulutuksen pienentämisessä. Sillä rullatessa on moottorin pyörintänopeus ainoastaan joutokäynnillä. Taitavalle ajajalle on aivan samantekevää, ajaako hän tasaisella tai vuoristossa. Valitse aina oikein myös ajovaihte, se on tasokkaan miehen mitta. Mutta palataanpa kaupunkiliikenteeseen. Tämä merkitsee jatkuvaa kiihdyttämistä, jarruttamista ja joutokäyntiä. Tilanteen havainnollistamiseksi olemme asentaneet tämän alipainemittarin. Yllättävää, mutta pienissäkin pysähdyksissä kannattaa sammuttaa moottori, koska 1 minuutin seisonta-aika liikennevaloissa moottorin käytössä merkitsee samaa kulutusta kuin 1 kilometrin ajomatkalla. Mitä tulee naapuriautoon viereisellä kaistalla, ei sen ajaja ole pelkästään hermostunut, vaan hän on myös polttonesteen tuhlaaja, eikä pelkästään auton ollessa paikallaan, vaan myöskin liikkeelle lähdettäessä. Sillä vaivokkailla kiihdyttämisillä ei voiteta mitään, koska seuraavassa risteyksessä on liikennevalot jälleen punaiset. Aina on joku edessä. Naiselle on yhteistä se, että syttyy käyntiin. Tämä ei onnistu koskaan kovilla otteilla tai urheilullisilla liikkeelle lähdöillä. Lopputulos on pelkästään rahan menetystä.
Turhat ohitukset liikenteessä vaarantavat pelkästään kaikkien ajoturvallisuuden sekä kuluttavat ylimääräistä polttonestettä. Painettaessa kaasupoljin pohjaan ei se vaikuta auton ajonopeuteen, ainoastaan polttonestekulutuksen kasvamiseen. Pysäytä jalka kaasupolkimella siihen kohtaan, missä tunnet selvästi porrastuksen. Tietysti on aika ajoin tarpeen painaa kaasu todella pohjaan esimerkiksi ohitettaessa. Mutta tilanteen jälkeen tulee jalka nostaa jälleen ylöspäin, jolloin vältyt ylimääräiseltä polttonesteen kulutukselta. Siis ei koskaan kaasupoljin jatkuvasti pohja-asennossa, koska tällöin tuhlaat polttonestettä ilman, että ajonopeus kasvaa. Kuinka paljon loppujen lopuksi kuluu polttonestettä enemmän kaasupolkimen ollessa pohja-asennossa? Tämän toteamiseksi varustimme testiauton 2 mittalasilla, joista oikeanpuoleinen on nyt yhdistetty kaasuttimeen. Ensin ajamme testimatkan kaasupoljin pohjassa. Sama matka uudestaan, jolloin vasemmanpuoleinen mittalasi on yhdistetty kaasuttimeen. Suoritustapa kaasupoljin ainoastaan puolivälissä, pehmeä, juohea ajotyyli. Lopputulos ainoastaan muutama sekunti hitaampi ajoaika, mutta polttonesteen kulutuksessa 35% voitto. Kun ryhdymme käsittelemään auton ylikuormitusta, otamme elävän esimerkin urheilusta. Voiko teistä kukaan kuvitella, että tämä seiväshyppääjä suorittaisi hyppynsä reppuselässä? Sama tilanne meillä on tässä. Katto ja kattokuorma tai vetokuorma, molemmat merkitsevät lisääntyvää energian tarvetta. Yllättävää, eikö totta? Mutta jos autossa on kattoterine, on lisäpolttonestekulutus yli 1 litran 100 ajokilometriä kohden. Myös vaikka kattoterine olisi tyhjä, maksaa se sinulle 0,5 litraa enemmän polttonestettä 100 kilometrin ajamatkalla. Tietysti on joillekin miehille tärkeää näyttää, että heillä on sukset katolla tai pelkkä teline, oli siinä tavaraa tai ei. Valitettavasti tämä kuitenkin aiheuttaa polttonestekulutusta, jolloin turhamaisuus kostautuu. Niin ystävät, aina vaaditaan harkintakykyä, kun vedetään perävaunua. Tällöin on tarkkaan valittava oikea ajovaihde ajotilanteen mukaan, jotta moottori ei ylikuormitu. Lopputulos on kuitenkin, riippuen tietysti perävaunun koosta, että lisäkulutuksena voidaan pitää arvoa 1-5 litraa 100 ajokilometrille. Onko teistä kukaan koskaan käsi sydämellä katsonut auton tavaratilaan? Kuinka paljon siellä onkaan turhaa tavaraa? On aina muistettava, että 100 kilon ylimääräinen paino autossa aiheuttaa 1 litran ylimääräisen polttonestekulutuksen 100 ajokilometrille. Esimerkiksi tämä ylimääräinen kuorma tavaratilassa maksaa tällä ajajalla vuosittain 50 litraa enemmän polttonestettä. Tarkistakaapa oma tavaratilanne. Yhtä epämielekäs kuin ylimääräinen kuorma on autossa, on se myös juoksijan selässä. Mutta polttonesteen
polttonesteen kulutus ei riipu ainoastaan ulkoisista tekijöistä, vaan myös auton teknisestä kunnosta. Tämän vuoksi onkin aivan välttämätöntä, että käytätte autonne aina 10 000 kilometrin välein määräaikaishuollossa tai vähintään kerran vuodessa valtuutetulla Warburg-huoltokorjaamolla. Pelkästään kaasuttimen ja sytytysjärjestelmän oikea-aikainen ja ammattitaitoinen säätö vaikuttaa ratkaisevasti polttonesteen kulutukseen. Väärät ajotottumukset ovat pahimpia syitä polttonesteen liikakulutukseen. Pelkästään tällainen ajotapa maksaa teille jo vuodessa lisäpolttonestekulutusta aina 100 litraan saakka. Pakokaasuanalyysi, tärkeä mittaustoimenpide. Jokainen autonomistaja haluaa, että hänen lemmikkinsä esiintyy edukseen liikenteessä, mutta myös moottoritilassa tavallinen autoilija voi tehdä määrättyjä huolto- ja säätötoimenpiteitä. Aloitetaanpa oikeasta rengaspaineesta, koska silläkin on oma osuutensa polttonestekulutukseen. Pelkästään talvirenkaiden suurempi vierintävastus kuivalla ajoradalla aiheuttaa jo lisäkulutusta peräti 1 litran 100 kilometrillä. Suositeltavaa, vaikkei kuitenkaan pakollista, olisi tarkastaa sytytystulpat aina 5000 kilometrin välein sekä säätää kärkiväliksi 0,6 mm. Sytytystulpat ovat luonnollisesti kulutusosia ja ne on vaihdettava 10 000 kilometrin välein määräaikaishuollossa. Ilmansuodattimen kunnolla on oleellinen vaikutus polttonesteen kulutukseen. Tarkistus 5000 kilometrin välein, se maksaa itsensä. Paperilamellien tulee olla suorassa ja täysin liasta vapaat. Tällainen suodatin aiheuttaa ilmanvastusta, jolloin moottori kuluttaa enemmän polttonestettä, mutta teho ei nouse vastaavasti. Ajettaessa pölyisissä olosuhteissa on ilmansuodatin vaihdettava 10 000 kilometrin välein. Varmasti jokainen mies, niin kuin sinäkin, haluaa olla päivin ja öin tehokas. Näin on myös autosi laita. Sekin vaatii hellää ja huolehtivaista huolenpitoa. Ei liikaa polttonestettä eikä liian vähän ilmaa. Teho vain heikkenee ja se tuntuu, myöskin kukkarossa. On suoranaista rahan tuhlaamista, mikäli käytätte likaista ilmansuodatinta. Todistamme tämän havainnollisesti käytännössä. Olemme yhdistäneet kaasuttimen polttonestekulutusmittarin. Suoritamme ensin 2 kilometrin testiajan likaisella ilmansuodattimella. Kulutus on 156 kuutiosenttimetriä. Tämän jälkeen vaihdamme tilalle uuden ilmansuodattimen. Ja jälleen sama ajomatka. Kulutus on ainoastaan 138 kuutiosenttimetriä, eli oleellisesti pienempi kuin likaisella ilmansuodattimella. Tämä merkitsee 100 ajokilometrin ajomatkalla polttonesteen säästöä 1,2 litraa. Ajatellaanpa samaa tilannetta esimerkiksi urheilusuorituksessa. Ei varmastikaan kukaan tässä tilanteessa tukkisi hengitystään paksulla ilmaalla tai semättömällä vaatteella, koska se veisi erittäin paljon energiaa pois suorituksesta. Eiköhän tällä kertaa nämä ohjeet ja vihjeet olekin jo riittävät. Olemme tietysti erittäin iloisia, jos te näitä ohjeita noudattamalla koette iloisen yllätyksen tankatessanne autoanne seuraavan kerran. Tässähän on loppujen lopuksi pelkästään teidän rahoistanne. Vai mitä mieltä on tästä asiasta meidän kuluttajaneuvojamme? Ei ole
mitään väliä sillä, ajatko pienellä autolla vai suurella autolla. Rahasi voit käyttää parempaan kuin katujen päällystämiseen. Katsoppa vaikka minua ja tätä kannua. Enkö ole aivan oikeassa? Viejä. Kuljetuskone vienti ja tuonti kansan omistama ulkomaankauppaliike DDR 1080 Berliini.